Maata ympyräradalla korkeudella h maan pinnasta kiertävän satelliitin liikeyhtälö voidaan kirjoittaa muotoon iso G kertaa pikku m kertaa iso M jaettuna r plus h toiseen on yhtä kuin m pikku m kertaa v toiseen per r plus h, missä iso G on gravitaatiovakio 6,67 kertaa 10⁻⁻11 newtonmetriä toiseen per kilogramma toiseen. R on maan säde 6380 kilometriä. Pikku m satelliitin massa, sitä ei tässä tarvita, koska se supistuu tuosta yhtälöstä pois. Ja iso m on maan massa 5,97 kertaa 10⁻24 kilogrammaa. Ratkaistava yhtälöstä vauhti v. Tässä annetussa yhtälössä vasemmalla puolella oleva lauseke tulee yleisestä gravitaatiolaista ja oikealla puolella oleva lauseke tulee ympyräliikkeestä ja yleinen gravitaatiovoima pitää satelliitin ympyräradalla. Ensin kuvio. H on korkeus maanpinnasta ja silloin satelliitti on etäisyydellä r plus h maan keskipisteestä. Lähdetään ratkaisemaan yhtälöä kertomalla se ensin puolittain r plus h per pikku m, jolloin saadaan g kertaa iso m per r plus h on v toiseen. Ja tästä yhtälöstä voidaan vauhti v ratkaista. Se on plus miinus neliöjuuri g kertaa iso m per r plus h. Ja miinusmerkkinen ratkaisu ei ole kelvollinen, eli v on neliöjuuri g kertaa m per r plus h. Lasketaan vielä sitten numeroarvo korkeudella h on 36 000 kilometriä maata kiertävän satelliitin vauhdille. V on g kertaa m per r plus h, siitä neliöjuuri, ja sijoittamalla tähän annetut arvot saadaan 3065,27 ja jatkuva kehitelmä, desimaalikehitelmä metriä sekunnissa, eli noin 3,1 kilometriä sekunnissa.